kerrotteko te, mitä me on lähdetty isolla joukolla tekemään? No siis toriin semmoista harmautta niinku pois ja sitten semmoista nuorten omaa kädenjälkeä siihen torinäkymään. Me nuoretkin päästään niinku just tekemään, niinku vaikuttaa tähän Kuopion kaupungin niinku kuvaan, voisiko sanoa, tai tälleen. Esitelläänkö me tuossa vähän, mitä kaikkea toimintoja sillä meidän tulevalla teoksella on? Mitä me lähdetään sinne selfie-seinään tekemään? No, niiden suomujen alla on tekstejä kuopiolaisten. No oli enemmänkin kuopiolaisten ja vaikka entisten kuopiolaisten semmoisia niinku fiiliksiä Kuopiosta. Eli ne on Kuopiolle lähetettyjä tämmöisiä rakkauden tunnustuksia. Kuopiossa ennen asuneet on lähettänyt omalle kotikaupungille viestejä, mistä sitten on julkaistu semmoinen vihkonenkin. Mistä se ympyrä-idea on tullut siihen? Apajan. Mikä se on logo? Niin, ja sitten noita värejä. Eli ne värit on niin kuin apajan värejä. Punainen, oranssi ja keltainen. Ja sitten se sininenkin painottuu aika hyvin, kun se tausta on niin kuin sininen kuitenkin. Tai että se on se vesiteema, ja kun se on sen, mikä tää on, rakennuksen värikooni on sininen, niin sitten se käy siihen. Eli tässä nyt meillä ensimmäinen luonnos, mitä silloin lähdettiin suunnittelemaan, että mitä jos siellä olisi semmoinen iso kala, josta niitä suomuläppiä voi käännellä ja siellä on piilotettu viestejä. Mitä sinne tulee muille seinille? Jos oikein muistan, niin just noita ympyröitä ja ehkä niitä pienempiä kaloja. Ja ilmoitustaulu. Se on semmoinen, jota ehkä osaa ajatella silleen, että olisipa tämmöinen ilmoitustaulu, mutta sitten niinku, että sit kun se on, niin se oikeasti on sellainen, että niin, no joo, tää oli ihan järkevä idea. Eli mistä se ilmoitustaulu-idea syntyi? Tai kun kaupunkialueella yleensäkin tosi hankala saada niin kuin mitään, esimerkiksi jotain pihakirppistä tai tällaista pienempää asiaa, niin tosi hankala saada mihinkään mitään niin kuin infoa siitä. No jos kaupungissa on tämmöinen yhteinen ilmoitustaulu, käyttäisittekö te semmoista ilmoitustaulua itse? Joo, jos olisi just joku pihakirppis tai jotain, mistä haluaisit ilmoittaa mulle, niin kyllä mä ainakin käyttäisin. No sitten me on työskennelty tässä aika intensiivisesti ryhmässä. Te olette ollut muotoilijoiden kanssa tekemässä tätä projektia. Miltä se on tuntunut koulutyön ohessa tehdä tämmöistä työtä? Mun mielestä se on ollut tosi kiva just niin kun saada tehdä jotain uutta ja tällaista. Vähän tästä vapaampaa ja sitten en mä olisin tiennyt millaista on muotoilu, jos en olisi niin kuin tutustunut tämmöiseen uudenlaiseen ammattiinkin siinä. 4.3. meillä on avajaiset. Mitä luulet? Saadaanko me valmiiksi siihen mennessä? Joo. Mitä näyttäisi aika hyvällä mallilla olevan.